Ajattelin tätä teidän, etukäteen tätä teidän päivän teemoja, että tässä kohtaa, kun ruvetaan puhumaan jaksamisesta, niin ehkä olisi hyvä olla tämmöinen joku hengähdystauko. Ja tämä päivä on ollut täynnä varmasti sellaisia teemoja, jotka on haastavia ja raskaitakin varmaan. Mä olen Leena Nissinen, mä työskentelen psykoterapeuttina ja työnohjaajana. Tällä hetkellä järjestän näitä koulutuksia työhyvinvointiin liittyen. Erikoisteemana on myötätunto, uupuminen ja sijaistrauma. Tämmöinen henkinen ylikuormittuminen ihmissuhdetyössä ja niistä näkökulmista nyt myöskin teille sitten tarjoan joitakin ajatuksia jaksamiseen. Mun oma työhistoria on, mä oon ollut yli 30 vuotta ammattiauttajana erilaisissa rooleissa ja tähän väkivaltateemaan ja seksuaalisen väkivaltateemaan on tutustunut projekteissa, joissa mä oon tehnyt töitä prostituoitujen kanssa, huumeiden käyttäjien kanssa, alkoholistien, syrjäytyneiden ihmisten kanssa. Siellä on eri vinkkelistä tullut nämä väkivaltakysymykset vastaan ja sekä tekijöiden kysymykset että kohteiden kysymykset ja sillä tavalla jossain määrin liikun tutulla teema-alueella myöskin niin kuin oman työhistoriani perusteella. 45 minuuttia on hyvin lyhyt aika tähän teemaan nyt. Ja mä oon nyt valikoinut vain joitakin teemoja, joita pyydän teitä miettimään. Te olette tämän päivän nyt miettinyt ehkä eniten asiakkaita. Ihmisiä, jotka tulee teidän luokse pyytämään apua. Ja ammattiauttajat, olisitte missä tahansa roolissa auttajana ja tekisitte millä tekniikalla ja millä tietokoneohjelmilla tahansa töitä, niin se arki ja työ ja työssä jaksaminen ja kun se työstä puhuminen, niin se usein keskittyy tähän, että yritetään ymmärtää asiakkaita ja mitä asiakkaissa tapahtuu ja mitä asiakkaille voisi tarjota, että menisi asiat hyvin eteenpäin. Mutta nyt sitten mä pyydän, että ainakin tämän 45 minuutin aikana käännätte huomionne itseenne ja kysykää, mitä minulle on tapahtunut tässä työssä, mitä minulle tapahtuu, minkälaisten asioiden kanssa mä olen tekemisissä toistuvasti ja minkälaisia fiiliksiä se mulle tuo. Ja toinen kysymys tai semmoinen ajatussuunta on myöskin, millä tavalla mun työyhteisö, jossa mä työskentelen, elää näiden asioiden kanssa, raskaiden asioiden kanssa, mutta myöskin sen työn ilon kanssa. Työtyydyttävyyttä on tällaisessa työssä myöskin, vaikka raskaita asioita onkin, niin on myös onnistumisia. Eli pohtikaa, pysähtykää vähän itsenne äärelle ja sit myöskin niin kuin työyhteisön, että minkälainen on työyhteisön tilanne, fiilis tällä hetkellä näiden asioiden kanssa. Mä oon pari kirjaa kirjoittanut myötätuntouupumisesta ja niiden kahden kirjan välissä mulle itselleni tapahtui ajattelussa semmoinen muutos, että mä läksin oikeastaan yksilökokemuksista, työntekijän yksilökokemuksista liikkeelle. Mutta sitten kun mä näitä koulutuksia on pitänyt enemmän ja puhunut työnohjauksissa ihmisten kanssa, niin tällä hetkellä sanon niin, että tämmöinen henkinen ylikuormittuminen on työyhteisön yhteisöllinen ilmiö. Sen kokee jokainen niin kun omissa nahoissaan hyvin paljon. Ja toki siinä kokemuksissa on yksilöllisyyttä, mutta yhteisö voi tukea tai kuormittaa. Yhteisö voi antaa hyvän semmoisen vakaan ja vahvan pohjan sille työlle, joka on haastavaa. Tai sitten yhteisödynamiikka voi olla sellaista, että se lisää sitä kuormittumista. Ja näin, yksilö ja yhteisö on mukana tässä teemassa. Ja ensimmäinen kysymys varmaankin nyt tässä, kun jaksamista pohditaan, niin mihin päin tätä pitää näyttää? Ensimmäinen ajatus on varmaan kannanotto tähän lauseeseen. Ajattelenko mä näin? Meillä ehkä herkästi on sellainen ajatus, että kun ollaan ammattilaisia ja meillä on työnohjauksia ja koulutuksia ja tarjotaan erilaisia itsen hyvinvoinnin hoitamismenetelmiä ja niin kuin sitä ammatillista ajattelua, että me ollaan suojassa.
emotionaalisilta kokemuksilta. Mutta tämä on semmoinen, joka jokaisen täytyy jotenkin omassa mielessään miettiä, että mitä mä ajattelen tästä. Että onko mä, vaikka mä oon vahva ammattilainen, kokenut ammattilainen, niin onko mä samalla kokeva ihminen siinä työssä. Se jääköön mietittäväksi. Sitten mennään, ajattelin, että alkuun näytän hyvin semmoisen niin kuin karkean esityksen tämmöistä henkisestä ylikuormittumisesta, miten se syntyy. Ja sitten myöskin siitä kolikon toisesta puolesta, eli siitä, että samanaikaisesti samassa työssä, mikä henkisesti kuormittaa ja voi välillä tuoda työntekijälle hyvin raskaita olotiloja, niin se sama työ antaa hyvin paljon. Sen te varmasti tiedätte. Siellä on niitä semmoisia asiakassuhteita ja tilanteita, jotka on palkitsevia myös työntekijälle, antaa lisää motivaatiota ja tuntuu, että tässä ollaan tärkeiden asioiden äärellä hyvällä ja oikealla tavalla. Nämä on yhtäaikaisia. Ja tämä on niin kuin tämän uupumisen ja ehkä myöskin jaksamisen tukemisen näkökulmassa. Se on tärkeää osata yhdistää nämä kaksi eri puolta, erilaista kokemusta siinä työssä. Mut nyt jotakin tästä uupumisesta. Lähtökohta on tämä, eli on kohtaamisia, niitä on konkreettisesti, tavataan ihmisiä ja sitten nettityötä jonkin verran, niin kuin tuossa äsken kuulitte, niin siinä on omat haasteensa ja omanlaisiansa kohtaamisia, tekstejä luetaan. Näin on tutkijat sanonut, että tämä myötätuntouupumisen ilmiö ei koske pelkästään asiakastyötä tekeviä, vaan myös esimerkiksi tutkijoita, jotka lukee tekstejä. Ja ihmisten tarinoita, jotka ovat hyvin todellisia ja samastuvat ihmisiin niissä. Nyt sitten puhutaan seksuaalisesta väkivallasta, ja se on sellainen teema, joka ehkä koskettaa työntekijöitä kaikkein eniten, koska ollaan tekemisissä myöskin työntekijässä olevan ehkä kaikista herkimmän alueen kanssa. Oma seksuaalisuus on koko ajan liikkeessä siinä työssä. Sinne saattaa tulla kysymyksiä, siellä saattaa jotain vanhoja haavoja aueta myöskin työntekijällä. Siellä on epävarmuutta, sellaista sanatonta hämmennystä, että mitä outo olo tästä tulee tästä tarinasta, mutta en oikein tiedä, mistä on kyse. Ja tietysti monenlaiset asiat tätä selittää. Mutta on ehkä hyvä ajatella sillä tavalla, että kun seksuaalisuuden ja seksuaalisen väkivallan kanssa ollaan tekemisissä, niin se koskettaa työntekijöitä ehkä eniten. Ja silloin, kun ollaan lasten ja nuorten hyväksikäytön kaltoinkohtelun kanssa tekemisissä, niin näin väittää nämä tutkijat, jotka myötätuntouupumista ja sijaistraumaa on tutkinut, se on kaikista kuormittavin alue työntekijöiden työelämässä. Seuraava vaihe tässä on sitten tämmöinen, josta sanotaan, että on hyvä olla tietoinen siitä, että näissä asiakaskohtaamisissa niin asiakas tarvii ensisijaisesti myötätuntoa ja empatiaa. Joissakin tutkimuksissa on todettu näin, että asiakkaan autetuksi tulemisen kokemus syntyy työntekijän myötätuntoisista viesteistä. Ja se tarkoittaa sitä, että myötätuntoisuus ja empatia, eli samaistuminen sen kuulijan tarinaan, ne on hyvin tarpeellisia. Että syntyy semmoinen kontakti. Ja kun mä oon puhelintyötä myöskin tehnyt ja jonkin verran netissä, niin mä ajattelen, että tämä empatia ja myötätuntoisuus voi syntyä myöskin niissä kontakteissa. Se ei tarvii sitä konkreettista kohtaamista, mutta verbaalisesti voi välittää empatiaa ja myötätuntoa. Ja sitä tarvitaan. Asiakas tarvii työntekijän myötätuntoisuutta, jotta hän tuntee olossa, niin kuin nyt on nähty, kuultu, otettu vakavasti. Ja se on työntekijälle tärkeää, koska empatia ja myötätuntoisuus tunteiden, ilmiöiden, ajatusten, mitkä siinä nyt heräsin kohtaamisessa, niin työntekijälle ne raskaatkin tunteet ja tunnelmat ja ajatukset, niin ne on informaatiota asiakkaasta. Ne ei ole välttämättä pelkästään omasta historiasta ja omasta persoonasta nousevia, vaan ne voi oikeasti olla siinä tilanteessa syntyviä asiakkaalta työntekijälle siirtyneitä tunteita. Nyt puhutaan sitten vastatunteista, vastatransferenssista, transferenssista. Psykologian puolella käsitteitä tälle ilmiölle on paljon.
ja tässä on varmasti paljon sellaisia ammattilaisia, jotka tietää, että näitä ilmiöitä selitetään hyvin monipuolisesti, että tämä nyt ei ole niin kuin ainut selitys vastatunteille, että asiakkaasta siirtyy työntekijälle asioita, mutta jos tämä kohta teitä kiinnostaa, niin tutustukaa näihin ilmiöihin, mitä tapahtuu ihmisten välillä. Se oma henkilöhistoria tietenkin herättää myöskin näitä ajatuksia, tunteita ja tulkintoja. Ja ehkä erityisesti herkästi tämän seksuaalisen väkivallan kohdalla se oma seksuaalihistoria ja oma seksuaali-identiteetti, sukupuoli-identiteetti, kaikki tällaiset, kun ne on hereillä siinä kohtaamisessa, niin myöskin sieltä syntyy sitten näitä fiiliksiä. Mutta tämä on niin kuin semmoinen tärkeä kohta, jos ajatellaan jaksamista, niin tämän tiedostaminen, että tämmöinen kohtaaminen pitää syntyä ja siinä siirtyy raskaita asioita työntekijälle. Ja se kuuluu siihen työhön, se on luonnollinen ilmiö ja kun on raskaiden tunteiden vallassa jonkun kohtaamisen jälkeen, niin se ei ole patologinen tila, vaan se on merkki siitä, että se kohtaaminen on ollut niin kuin semmoinen läheinen ja lämmin. No sitten seuraava vaihe on tässä se, että nyt ollaan siis siinä tilanteessa, jossa tämmöinen tila, johon työntekijä joutuu näiden tunteiden kanssa, on tämmöinen psykofyysinen ylivirittyneisyystila, kehossa tapahtuu, stressihormoneita tulee ja semmoinen niin kuin ihan lihaksissa, koko kropassa tunnettava tunne on myöskin mukana siinä ja myöskin sitten mieli on myllerryksessä. Ja jos tämä yhdistyy sitten tällaiseen, että henkilökohtaista ja yhteisöllistä tukea ei ole, toisin sanoen ei ole purkukanavia, ei ole sitä semmoista keskustelua, jossa saisi väljennettyä mieltä tai jotain muuta sellaista yhteisön tarjoamaa tukea, työnohjaukset, koulutukset, mitä kaikkea onkaan, niin silloin se paine jää sisälle. Ja tämän seurauksena sitten tapahtuu tämmöinen kehitys, hidas, hiljainen, huomaamaton muutos työntekijässä. Tässä puhutaan nyt sijaistrauman kehittymisestä tässä kohtaa. Ja sijaistrauman tutkijat väittävät näin, että me tarinat, joita me kuullaan, eivät sinänsä meitä uuvuta, vaan kielteiset muutokset kokevana ihmisenä. Ja mistä tässä nyt on kyse? Ne kielteiset muutokset, mä otan vaikka pari esimerkkiä, mitä ne voisi olla. Meidän työssä tarvitaan rajaamisen taitoa. Siitä puhutaan paljon. Työtä on rajattava ja asiakastilanteita rajattava, pidettävä kello ajoista kiinni ja näin poispäin. Kaikkea tällaista niin kuin ammattiteknistä pohdiskelua, että miten rajataan työtä, että se ei rupea vellomaan ihan missä vaan. Sinänsä hyvä asia, mutta silloin jos mukana on sitten tällaista niin kuin emotionaalista ylipainetta ja sille ei ole mitään semmoista niin kuin väljenemismahdollisuutta, niin silloin mieli kuormittuu liikaa ja huomaamatta ihminen, kuka tahansa meistä, rupeaa tuottamaan ajattelu- ja toimintatapoja, jotka alkaa suojata lisäkuormittumiselta. Ja tämä kieltäminen tai rajaaminen esimerkiksi saattaa kehittyä kieltämiseksi, jolloin huomaamatta me ruvetaan työssä niin kuin torjumaan teemoja, jotka tuntuu liian raskailta ja vaikeilta, torjumaan joitakin asiakkaita, joitakin tilanteita, jossa me tiedetään, että siellä on vastassa nyt nämä samat tunnelmat. Tai ihan huomaamatta, ei edes ajatella tietoisesti sitä. Siinä on yksi esimerkki siitä, mikä on tämmöinen kielteinen kokemusmaailman kehitys, joka kuormittaa työntekijää, koska silloinhan työelämä alkaa olla sitä, että pitää olla vähän varuillaan. Mitä mulle tulee, mitä teemoja, minkälaisia asiakkaita ja mitä tilanteita. Toinen semmoinen aika tavallinen noissa kirjoissa, mitkä mulla on lähteenä, niin on kerrottu tämmöinen, mikä saattaa ruveta kehittymään, joka voi olla kuormittavaa itselle ja myöskin työyhteisölle, on kontrollin lisääntyminen. Kontrolli ja hallinta on semmoisia ihmisen peruspsykologisia tarpeita. Ne on hyviä. Aikuisen ihmisen mielessä täytyy jonkinlainen kontrolli ja hallinnan kyky olla. Mutta silloin kun tulee tämä mielen ylikuorma, niin kontrollointi
voi kasvaa semmoiseksi toimintatavaksi, että mulla täytyy olla kaikki langat käsissä. Ylivastuullisuutta tulee mukaan. Mun täytyy olla, niin kun, nimenomaan minun täytyy olla nyt tähän asiaan, tähän tilanteeseen yhteydessä. Mun täytyy toimia. Besserwisserit on hyviä kontrolloijia. Besserwisserit työyhteisössä on niitä, jotka tietää asioita oikeastaan paremmin kuin muut, ovat aina äänessä, ottavat kaikkeen kantaa. Ja semmoinen niin pakonomainen jännittynyt olo, että tämä täytyy tämä vaikea asia jotenkin nyt yhdessä ottaa tähän. Ja minun täytyy päästä sanomaan se, mitä minä ajattelen. Nämä ovat tällaisia, niin kuin, voi niillä olla muitakin syitä sillä taustalla, mutta voi, tällaisia liitetään tällaiseen mielen ylikuormittumiseen, että on pakko jotenkin ottaa se todellisuus ja työyhteisössä olevat ilmiöt haltuun. Sitten siinä ehkä ohitetaan muut ihmiset siinä työyhteisössä. Ja sellainen asema tietenkin sit työntekijälle sit tuottaa sellaista, että ei ole sitä hyvää yhteyttä kollegoihin ja hyvää keskustelua, yhdessä ongelmien ratkaisemista ja sellaista niin kuin yhteistä hämmennystä ja yhteistä osaamattomuutta myöskin ja yhteistä ei-tietämistä. Siis sellaista niin kuin ihan rauhassa vaan olla, että vaikeita asioita eikä kaikki ole ratkaisuja. Sitä ei sitten ole siinä, mikä on hyvin hoitavaa sitten työntekijöille, tämmöinen hyvä jakaminen yhteisössä. Niitä esimerkkejä olisi paljonkin, mutta en nyt muuta tähän. Sitten meidän tähän kolikon toiseen puoleen. Eli sama työ voimaannuttaa, jos niin halutaan ajatella. Alku on ihan samanlainen tuossa kuviossa kuin edellisessäkin kuviossa, mutta alhaalla on henkilökohtaista ja yhteisöllistä ja ammatillista tukea, tarjotaan ja sitä myös käytetään. Tämä on ensisijaisesti niin kuin yhteisöasia. Yhteisö täytyy yhdessä jotenkin ruokkia tällaista ajattelua, että me tarvitaan tämmöistä tukea tälle henkiselle ylikuormittumiselle ja tehdään sille jotakin yhdessä. Ja käytetään sitä tukea. Ja tehdään siitä tuesta sisällöllisesti sellaista, joka vastaa omaa työtä. Tänä päivänä tarjotaan työnohjausta ja koulutuksia paljon. Ja joskus mä kuulen sen kritiikin sillä tavalla sellaisena, että se ei oikein niin kuin kuitenkaan sitä omaa työarkea niin kuin vastaa. Että siellä ei, niin kuin omat kysymykset ei pääse esille. Mutta se on tärkeää, että kaikki on siinä sen kehittelyssä myöskin mukana. Tähän kohtaan ehkä sanoisin myöskin liitto ja tuohon seuraavaankin, missä on tämmöinen niin kuin negatiivisten muutosten vastapooli, on tämmöinen kehittyminen, eli ammatillisuus siinä työssä vahvistuu, kun sitä keskustelua on ja jakamista. Ihmisen ja elämän ymmärrys rikastuu. Kyllä siitä kokeneet työntekijät monet kertovat, että se jotenkin, vaikka se on niin kipeätä välillä se työ, niin kuitenkin ja se, omien kipujen kautta jollain tavalla se oma ajattelu sitten kuitenkin vahvistuu. Se vahvistuu itse henkilönä ja työntekijänä. Ja tämmöinen rajallisuuden, olen kirjoittanut rajallisuuden realismia, eli se että mikä riittää, niin se jotenkin kirkastuu. Tässä ammatillisuuspuolella, tuossa edellisessä kohdassa ja tässä, tässä se on niin kuin esitetty hyvänä ja että se antaa mahdollisuuksia se työn tekemisen tapaan, jossa jaksaa vaikeidenkin asioiden kanssa pitkään. Siellä on yksi sudenkuoppa, eli sen ammatillisuus, uskovaisuus. Eli kun meillä tarpeeksi vaan annetaan tätä tukea, työnohjauksia ja koulutuksia ja lisää ymmärrystä, siis tällaisella kognitiivisella tasolla on kauheasti kaikkea tietoa traumoista ja traumojen jakamisesta ja mitä se työntekijälle tarkoittaa ja muuta, niin silloin tähän tiedon maailmassa kun ollaan, niin siinä on se riski, että ammattilaiset ajattelee tai kokee sillä tavalla, että minun täytyy nyt yrittää ymmärtää tätä työtä ja tätä työn tekemistä oikealla tavalla. Ja jos mä edelleenkin tämän tuen saatuani koen raskaita fiiliksiä ja välillä väsyn ja turhaudun totaalisesti, niin minussa on joku pielessä. Ja semmoisestakin pitäisi puhua, että se, vaikka meillä olisi kuinka hyviä menetelmiä asiakastyössä ja myöskin työntekijöiden hoitamisessa, niin siitä huolimatta se elämä tuo niitä kiviä sinne polulle ja,
Ja nekin jotenkin semmoinen niin kuin työelämän, myöskin ammattiauttamisen raadollisuuden ja rajallisuuden tiedostaminen ja siitä puhuminen yhteisössä on tärkeää. Ettei niin kuin sen ammatillisuuden tukemisessa pietä semmoista epärealistista tavoitetta, että me pystytään mikä tahansa vastaanottamaan ja ei tunnu missään. Olisikohan tässä sana armollisuus itseä ja työkavereita kohtaan oikea sana? Haluaisitteko nyt kommentoida tässä kohtaa? Näihin kahteen kuvaan jotakin. Mä menen sitten vähän eteenpäin. Sitten lopussa yritän jättää tilaa sitten tälle kommenteille ja kysymyksille. No ei näy missään. Nyt on jo perjantai-iltapäivä, kello kohta 4, niin eikä kukaan jaksa enää kommentoida. No niin, tässä ollaan nyt sitten. Tämmöinen työ on valittu. Ihmisten auttaminen ja ei ihan sieltä kevyimmästä päästä. Lasten ja nuorten ja myös aikuisten auttaminen, jotka on kokeneet väkivaltaa ja seksuaalista väkivaltaa. Ja me ollaan tällaisessa todellisuudessa koko ajan. Tältä ei voi välttyä. Meidän työelämän maisema ja meidän elämän maisema ja tämä maailma, missä me eletään, on tämän näköinen. Ja jotenkin mä ajattelen, että tätä todellisuutta ei saa pois millään itsen käsittelyllä tai millään työnohjausten menetelmillä tai koulutuksilla, että jotenkin tähän täytyy suostua. Täytyy suostua siihen, että asiakkaiden kautta hyvin musta maailma tulee todellisena mun lähelle ja mun ihon alle hetkellisesti. Ja sitten kysyttävä, tärkeää jaksamisen kannalta on niin tämän tiedostaminen ja tunnustaminen, että näin on. Ja sitten kysyä, että no mitä sitten mä voisin tehdä itselleni, että työkyky säilyy. Ja mun elämässä semmoinen mahdollisuus, että mä voin olla myöskin tuolla vihreän nurmen puolella ja aurinkoisella puolella. Se on ihan yhtä totta tuo hyvä maailmassa kuin pahakin. Niin asiakkaiden maailmassa kuin meidän omassa työelämässä ja muutenkin elämässä. No sitten joitakin sanoja siitä, että no mitä sitten voisi ehkä tehdä, että ei jäätäisi pelkästään tuonne kuolleelle puolelle. Nyt tähän tulee sitten semmoinen kuvio kaiken kaikkiaan, jossa on erilaisia osioita, mutta aloitetaan tästä asiakassuhteesta. Eli kun tehdään tällaista asiakastyötä, kun te teette, ja niiden teemojen kanssa, jotka teille tarjotaan, niin olen tähän laittanut sellaisia asioita, jotka mun mielestä on tärkeitä. Nämä perustuu näihin mun kirjoihin, mutta myöskin sitten lähteisiin, mutta myöskin ihan oman kokemukseen työnohjaajana ja näissä koulutuksissa keskustelleena, mikä on tärkeää, purkaminen. Mitään ei korosteta niin paljon kuin puhumista. Et sellaisen tahon kanssa, sellaisessa ryhmässä tai sellaisen yksilön kanssa, johon luottaa, jos on turvallinen olo. Tässä ei minua tuomita minun kokemusten takia, vaan ne otetaan vastaan ja niitä jaetaan. Sitten on tärkeää tämä kehon ja mielen rauhoittaminen, eli kehon tunteet ja ajatukset asuu myös kehossa, kehon reaktioissa ja lihasjännityksissä ja muussa tämmöisessä ja kaikki tämmöinen fyysinen itsehoito, mikä rauhoittaa ja tuottaa kehoon semmoisen levollisen tai virkistyneen olon. Ne on tärkeitä myöskin tämän mielen kuormittumisen näkökulmasta. Niin kuin tiedätte, keho ja mieli toimii yhdessä. Mielen rauhoittaminen tarkoittaa oikeastaan aika paljon tuota seuraavaakin. Tunteiden tunteminen ja niistä irrottautuminen. Se on sellaista niin kuin ajatustyötä, jota täytyy opetella myöskin niin kuin, tämmöistä tunnistamista, että tässä työssä tulee tällaisia tunteita vastaan, tällaisia reaktioita, ja ne on työperäisiä, ja jotenkin niin kuin ajatustyöskentelyllä sitten jättää työperäiset asiat työhön.
Tämä nyt on vähän teknistä ja ei ole helpompi sanoa tässä kuin tehdä se todellisuudessa, mutta kyllä siihen, kun sitä harjoittelee ja toistaa, niin siihen voi oppia että jotenkin niin kuin tiedostamaan sen, että mitä minun täytyy mielessäni kantaa, minkälaisia ajatuksia ja tunteita ja mitä ei tarvitse. Mitä minun pitää ottaa vapaa-ajalle mukaan töistä ja mitä minun ei tarvitse ottaa. Ja siinä tietysti tuossa mielen rauhoittamisessakin niin on aika paljon, niin kuin voi fyysisesti tai konkreettisestikin tehdä jotakin. Harrastuksethan on monille sellaisia irrottautumiskonsteja, joissa niin kuin mielen on pakko olla muissa asioissa. Se on yksi sellainen konsti. Oli se tekeminen sitten mitä tahansa, mutta joku tämmöinen luova harrastus tai kuntoilu tai joku pelaaminen tai mitä nyt sitten itse kukin tekee. Semmoinen mielikuvaharjoitukset on monelle hyviä. Mindfulnessia tuodaan tänä päivänä työelämään paljon. Siihen kannattaa tutustua. Se on ihan hyvä tekniikka sitten, kun sen tekniikan on sisäistänyt. Tähän kannattaa kiinnittää huomiota. Ja sitten ajatella sitä, että minun ammatillisuus riittää. Se mihin minut on palkattu, mihin tehtävään, niin se mä teen siinä parhaani ja se riittää. Tuntuu yksinkertaiselta, mutta silloin kun tulee asiakkaiden kaoottinen maailma, jossa ongelmia on hyvin erilaisia, ne velloo semmoisena epämääräisenä ongelmakimppuna, ja jossa on hirveän vahvoja tunteita ja semmoista hämmennystä, että mitä täällä oikein tapahtuu. Ja varsinkin esimerkiksi edellisessä esityksessä oli tämä, että kun nuori tulee ja työntekijällä on vähän sellainen tunne, että jokuhan täällä nyt on liikkeellä tuolla tarinan takana, mutta nuori ei pysty kertomaan, niin siinä semmoisessa tilanteessa varsinkin tulee sellainen outo olo. Siinä on sitten sitä omaa ammatillisuutta mietittävä ja sitä, että mikä riittää. Et muuta en voi tällä hetkellä tehdä tämän ihmisen hyväksi. Ammatillinen itsetunto, silloin kun on ylikuormittunut, niin ammatillinen itsetunto herkästi rupeaa laskemaan ja tulee niitä ajatuksia, että mä oon väärällä alalla, mä en osaa tätä oikein tehdä. Sitten tämän systeemin toinen puoli on systeemi. Eli nyt tässä tarkoitetaan tätä yhteisöä, tiimiä, työyhteisöä, organisaatiota, jonka vuorovaikutuksella on erittäin keskeinen merkitys siihen, että millä tavalla työssä jaksetaan. Vuorovaikutuksen turvallisuus, luottamus on erittäin tärkeitä. Ja yhden sanan otan tuolta nytten nostan esille, on normalisointi. Se on yhteisöllinen asia. Esimiehet ja johtajat on erittäin keskeisiä tässä normalisoinnissa, eli siinä, että puhutaan näistä emotionaalisista kokemuksista sellaisena, että ne kuuluu tähän työhön. Ne ei ole merkki epäammatillisuudesta, ammattitaidon puutteesta, vaan ne kuuluu siihen ammatilliseen vuorovaikutukseen ja niistä voi puhua, niiden kohteeksi ja uhriksi ei tarvitse jäädä, vaan niistä voi puhua ja ottaa sellainen ammatillinen ote myöskin näihin kokemuksiin ja vaikuttaa niihin. Ja nyt tämä Fischer, jonka nimi on tuolla ylhäällä, on kanadalainen työyhteisökouluttaja ja konsultti, joka on paljon näitä asioita pohtinut ja tuottanut tämän kuvan. Kun jaksamista pohditaan ja mihin pitäisi vaikuttaa, tavallaan tämä kuvio nyt tarjoaa semmoisen vähän laajemman kuin pelkästään sellaisen, että mitä minun pitää tehdä itselleni. Sekin siinä on, mutta sitten myöskin se, että me ollaan osa yhteisöä ja koko yhteisöön pitäisi pystyä vaikuttamaan yhdessä. Yksittäinen työntekijä ei pysty sitä tekemään, mutta yhdessä vaikuttaminen tuohon systeemin alla oleviin asioihin on mahdollista ja tarpeen. Yhteisövaikutuksesta puhutaan tässä yhteydessä. Jotkut puhuu jopa semmoisesta kuin systeemitraumasta, eli asiakkaiden trauma siirtyy työntekijöille ajatusten, tunteiden ja tulkintojen kautta ja ehkä toimintatapojen kautta, ja sitten se vähitellen ui siihen yhteisöön, niin sellainen ehkä asiakkaiden tapa olla ja puhua ja pukeutua. Ja yhteisövaikutus voi olla positiivinen tai negatiivinen tai vuorotellen, vaihdellen. Itse voi tuoda jotain
hyvää silloin, kun jaksaa, silloin tuo se hyvä siihen keskustelukulttuuriin ja toinen toisensa tukemiseen työpaikalla. Ja se hyvä voi yhtä lailla levitä siellä kuin ikävät asiat. Sitten on joitakin ajatuksia siitä, mitä teidän kannattaa miettiä oman itsenne hoitamisessa. Nollasektorikäsite tulee SPR:n katastrofipsykologeilta, jotka on näissä isoissa onnettomuuksissa olleet mukana ja joutuneet tietysti paljon miettimään sitä, että miten sitä omaa mieltä hoidetaan ja sitä omaa kuormittumista niissä äärimmäisen vaikeissa tilanteissa. Ovat tuottaneet tällaisen käsitteen kuin nollasektori, jossa yksi kriteeri on tämmöinen, että se on oma henkilökohtainen tila, jossa ei ole vaatimuksia. Eli työntekijä pääsee joskus jollakin elämänsä foorumilla sellaiseen tilaan, että voi oikeasti olla niin levollisesti, että kukaan ei tule kysymään multa mitään. Eikä minun tarvitse vastata kenellekään mitään. Siinä ei ole velvoitetta tehdä työtä, harrastaa, virkistäytyä tai uusiutua. Se on kaikenlaisista velvoitteista vapaa tila. Se on omien tarpeiden kuuntelemista. Ja tämä on ihmissuhdetyöntekijöille erittäin tärkeää kehitellä itsellensä tällainen. Nyt voitte sanoa sitten kotonakin, kun haluatte yksi olla jossain, sanotte, että koulutuksessa käskettiin. Pitää. Koulutuksesta tuli nyt nollasektori käsky. Mä aina sanon näissä koulutuksissa, että kannattaa sitten siinä, kun jos vetäytyy, kuka sitten mitenkin toteuttaa, siis jotta vetäytyy yksinäisyyteen, toiset saattaa mennä lätkämatsiin ja yksi terapeutti kulki Sokoksen ja Stokkan läpi ja ajatteli sillä ihmisviljennässä, että täällä kukaan ei tule puhumaan mulle mitään. Se oli hänelle semmoinen joku vapauden tila. Kuka sen sitten mitenkin, tärkeää, että itse annatte sille sen merkityksen, että tämä on mun tila, tässä mä voin levätä. Eikä tarvitse tuntea syyllisyyttä, niin tällaisista tekemisistä kannattaa kotona puhua. Koska sitten jos yhtäkkiä vaan vetäytyy jonnekin eikä sano mitään, niin sitten siitä voi tulla väärinkäsityksiä. Sitäkin on ehdotettu mulle jossakin koulutuksissa, että pitäisi olla ihmissuhdetyöntekijöiden puolisoille koulutus myöskin. No niin, sitten on tämä on semmoista niin kuin omaa aluetta, omaa henkilökohtaista aluetta, mitä te tarvitte, tehkää tämmöinen nollasektori, oman itsen kuuntelemisen paikka. Mutta sitten tarvitaan tämä, mistä sanoin jo aikaisemmin, yhteisöllisyys, niin kuin keskinäinen tuki työpaikalla. Tähän sitten luen yhden, minulla on täällä tämmöinen yksi kuva ja kertomus. Antropologi järjesti afrikkalaisen heimon lapsille kilpailun. Hän asetti puun juurelle hedelmäkorin täynnä hedelmiä ja sanoi, että se, joka ensimmäisenä pääsee korille, saa kaikki herkulliset hedelmät. Kun hän sitten antoi lapsille merkin lähteä juoksemaan, he ottivat toisiaan kädestä kiinni ja juoksivat yhdessä hedelmäkorille. Ja söivät yhdessä korin antimet. Antropologin kysymykseen, miksi he juoksivat yhdessä, kun olisivat voineet voittaa koko korillisen itselleen, yksi lapsista vastasi Ubuntu. Kuinka yksi voi olla onnellinen, jos muut ovat surullisia? Ubuntu merkitsee kosakulttuurissa minä olen, koska me olemme. Minusta tämä on kiva tarina. Tarina siitä, että miten tärkeää on niin kuin yhdessä elää sitä arkea ja ehkä yhdessä kipuilla ja yhdessä itkeä ja surra ja olla vihainen, mutta sitten yhdessä myöskin niin kuin nauttia niistä hedelmistä ja yhdessä olla iloinen ja puhua siitä, että vaikka on välillä ihan älyttömän vaikeita, niin siltikin menee myös hyvään suuntaan. Tämmöistä jakamista mulla tuli tästä kuvasta mieleen ja tästä tarinasta. Edelliseen liittyen.
Tämä viimeinen kuva, 7 minuuttia on aikaa kommenteille, kysymyksille. Herättikö joku kuva jotakin sellaista teissä, että haluaisitte sanoa sen ehkä ääneen? Ensi vuonna on Suomen 100-vuotisjuhlavuosi ja kuulin tuossa itsenäisyyspäivän yhteydessä oli erilaisia haastatteluja. Sen vuoden teema on yhteys ja yhdessä oleminen ja tekeminen. Ja en tiedä mitä kaikkea tuleman pitää, mutta tämä tämmöinen yhdessä oleminen ja eläminen jotenkin tarvii nyt vähän ravintoa. Ei mennä omiin bunkkereihin. Joo, ole hyvä. Ei kun kato striimaa, et koko Suomi kuulee. Onko sä nyt päällä? Huhhuh. Mä en koskaan laulaa. No kuule, hei kiitos Leena, mä oon lukenut sun kirjat, niistä saanut tosi paljon. Mun mielestä on tosi huono, että niitä tunnetaan niin huonosti, että sun pitää enemmän mainostaa ittees. Täällä on tilauslappuja. Se Edita on nyt antanut näihin koulutuksiin vähän halvemmalla ne kirjat 10 € kappale, kun tuolla tilaa tuolla. Jos olette kiinnostuneita. Sitten mä olen tehnyt myöskin tässä niin kuin päivittänyt aina vähitellen sitä kirjallisuusluetteloa myötätuntoupumisesta sijaistraumasta ja kerännyt sinne vähän artikkeleita ja väikkäreitä ja kaikkea tämmöistä. Että en tiedä, onko se mahdollista sitten lähettää sähköisesti kaikille, jos joo, jälkeenpäin. Niin mä, sieltä saatte myöskin sitten vähän kirjallisuusvinkkejä, mitä jos teitä kiinnostaa tämä tematiikka, niin lukekaa. Ja kehotan erityisesti lukemaan tästä kolikon toisesta puolesta, eli me keskitytään aika paljon tähän ongelmalliseen elämään, mutta lukekaa, siellä on tästä resilienssin käsitteellä puhutaan siellä, että tämmöistä niin kun puhutaan sijaistraumasta, niin sitten on tullut viime aikoina tutkimuskohteeksi sijaiskestävyys. Tämmöinen käsite on annettu sille, että se myöskin se työ voimistaa ja vahvistaa ihmisiä. Siinä on siinä luettelossa on joitakin artikkeleita. Se on aika nuori. Muutaman vuoden ajan on tullut niitä artikkeleita. Mutta että, kannattaa niitä lukea ja jotenkin niin kuin ottaa se ajatteluun se, että ei tämä ole pelkästään sitä raskasta ja vaikeaa, joka minua vaurioittaa työntekijänä, vaan on myöskin positiivista. Joo. Mä voin tuoda leitä tänne. Sitten sulle jää se vastaan. Mm-hmm. Joo, eli tämä sun ihana kuvani jotenkin silleen positiivisesti, mitä mä ajattelen, niin mulla ainakin se työpari on niinku ihan, siis ihan must. Mä oon kuraattorina ja psykologi mun työparina, niin se on niin suuri rikkaus, että ei sitä voi niinku edes sanoa, kuinka se niinku tukee sitä omaakin jaksamista ja se, että pystyy auttamaan sitten taas niinku eteenpäin. Musta tuntuu, että niinku vuoron perää niinku toisesta päästä toiseen päähän, mutta ei huono. Tämä on nyt just sitä. Hei, mä olen Johanna Lehtimäki Turun tyttöjen talolta. Kiitos tosi paljon Leena sun esityksestä. Se oli oikein mielenkiintoinen. Mä jotenkin herkistyin erityisesti tästä Ubuntu teemasta ja ajatuksesta. Se, kun puhuit siitä yhteisön, niin kuin mitä voimme tehdä yhteisössä, niin onko sulla siihen jotain, niin kuin, että mitä työyhteisössä voisi tehdä jotain sellaista niin kuin voimaannuttavaa, jotain tekniikoita tai menetelmiä, jotain käytännön vinkkejä, semmoista oli vielä. Tämä on, ei tule ihan ensimmäistä kertaa mulle tämä kysymys, että jotain käytännön vinkkejä ja tekniikoita, kun sitä, tämä on siis, mulle on itselle vähän vaikea jotenkin vastata siihen, kun tämä on kokemuksellinen asia ja
Mikä tekniikka ja käytäntö itse kullekin sitten on se, joka ravitsee, että jos työyhteisöä ajatellaan, niin kyllä mun mielestä se lähtee, siis se väline siinä vaikuttamisessa, ensimmäinen väline on vuorovaikutus. Se vaan on niin, että siitä ruvetaan puhumaan ja niin kuin ruvetaan yhdessä ideoimaan, että mitä me oikein tarvitaan ja mikä meille olisi mielekästä. Että yhdessä vaiheessa kaikki työyhteisöt vietiin kiipeilemään jotain kallioseinämiä ja jotain solmuja tekemään jonnekin. Tämmöisiä. Ne on varmaan ihan hauskoja tilanteita ja jossakin tilanteessa ok. Mutta että ne tekemiset niin kun liittyy siihen, mitä se porukka tarvii, se on minusta se tärkeä. Esimiehet on hirveän keskeisiä siinä, että saa sen keskustelun niin kun semmoiseksi, että kaikilla on mahdollista sanoa, kehitellä sitä. Kyllä sit yksi asia, mihin mä olen törmännyt työnohjaajana, on se, että työyhteisön... Tänä päivänä niin kuin työyhteisön puheessa on hirveän paljon sitä, että on niin kiire, ei kerkeä pysähtyä miettimään ja keskustelemaan. Ja sitten kun sitä asiaa vähän tarkemmin tarkastellaan, niin kyllä se on sitten myöskin jossain määrin semmoinen yhteisen valinnan paikka, että mihin me sitä työaikaa käytetään. Että jos sieltä puuttuu ihan kokonaan tämmöiset rauhallinen yhteinen keskustelu, niin silloin on hyvä pysähtyä ja miettiä, että mistä sitä nyt otettaisiin. Ei se maailma siihen kaadu, jos joku yksi asiakasaika otetaan yhteisön keskustelulle. Sitä tarvii porukat, että voi niin kuin rauhassa istua alas ja kuunnella, mitä työkaverit puhuu ja ajattelee, ja sitten sitä vähän niin kuin reflektoi. Ja kyllä se siitä aika paljon lähtee, että kyllä ammattiauttajapiireissä on terveitä aikuisia ihmisiä, että kyllä sieltä sitten niitä ideoita rupeaa syntymään, että mitä voi tehdä teknisesti ja mitä näin, mutta... Ehkä sen tilan niin kuin luominen, että tämä keskustelu on mahdollista, niin se on aika tärkeää siinä. Minkä verran sä, Leena, ajattelet, että voi olla kyse siitä, että kun on jatkuvasti YT:tä ja jatkuvasti vähennetään, ja just äsken Sivin kanssa jutellaan, että joka vuorosta otetaan yksi työntekijä, Rekka, niin kuinka paljon sä ajattelet, että sen kiireen tuntuu, joka on siis myös todellista, tiedän sen, niin sitä ikään kuin halutaan lisätä sillä, että halutaan todistaa, että mua ei ainakaan voi laittaa pois. Niin, sitähän se on. Kyllä kaikki näin sanoo, että se on se pelko siellä taustalla, että jos mä nyt rupean jotenkin jarruttelemaan tai hidastamaan, niin mä oon sitten seuraava ulos laitettava. Mutta että siinäkin niin ei, yksittäisen ihmisen ei pitäisi jäädä yksin. Eli että se niin kuin olisi sen yhteinen tahtotila, että tehdään tälle asialle jotakin. Kyllä mä sitten olen kuullut myöskin lähiesimiesten puhetta, joka on muuttunut. Että se on niin kuin tavallaan se kiire ja se johdosta tuleva vaatimus on jotenkin just tämmöinen niin kuin suorituspaine. On osattu suhteellistaa jotenkin sille, että no ei nyt kuitenkaan ihan kaikkea tarvii. Ei tämä talo siihen kaadu, jos tehdään tuossa kohtaa vähän toisella tavalla, että se on kai se uskallus kyseenalaistaa. Mutta se pitäisi tehdä yhdessä. Ei ketään saa yksin jättää sille paikalle. Silloin tulee se pelko, että mä oon sitten seuraava, jos se niin identifioi jää yhteen ihmiseen se muutoshalu. Aivan. Niin mukavaa, kun tätä olisi nyt jatkaa, niin mä oon realiteeteissä perjantai kello 16. Mä kiitän teitä lämmöllä. Nyt kun teidän omilla alueilla tulee lapset, nuoret, perheet kärkihankkeen kehittämisjuttuja, niin viekää tämä kaikki ymmärrys, mitä täällä tänään oli, niin niihin hankkeisiin ja niihin kehittämisjuttuihin mukaan. Vielä ennen kuin saatte halata itseänne tai naapuria, koska ihminen tarvitsee 8 halausta päivässä, niin taputetaan kuitenkin vielä Leenalle. Kiitos.